Hellurei, hyvät naiset ja herrat, ja tänään me ollaan Joo, eli hellurei ihmiset ja naiset. Nyt meni ihan väärin. Joo, mutta kuitenkin tänään taas palataan ränttien pariin, ja ei ole vieläkään se Splayränt. Se on tulossa, mä lupaan, mutta mulle tuli jotain NS kiireisempää eteen, eli tää video, siis... Ja mä tiedän, että tää video tulee herättämään tosi paljon tunteita ja sieltä tulee jotkut Krista-fanit ihan raivoissaan silleen, että miten sä kehtaat puhua tällaista Kristasta, hän on kokenut niin paljon, mutta kuunnelkaa silti mitä mä haluan sanoa ja niin edespäin, koska siis tää kanava alkaa pikkuhiljaa ottamaan vähän kaaliin ja mä kerron teille miksi, nimittäin tänään puhutaan Krista Muhosesta. No niin, mä tiedän jo, että siellä on tosi hermostuneena jotkut suuttuneet ihmiset valmiina laittamaan vihakommenttia, mutta please kattokaa tää ensin edes loppuun oikeesti. Nimittäin pari viikkoa sitten just viimeksi tuli joku ihminen kommentoimaan siihen mun sponsoroidut videot rant-videon, että en kattonut edes videota, mutta ... ja sit se valitti jotain, että miksei ihmiset sais tehdä sponsoroituja videoita ja siitä taas huomasi, että se ei ollut ollenkaan kattonut sitä mun videota, koska mua ei kiinnosta, jos jotkut tekee sponsoroituja videoita. Mua kiinnostaa vaan se, että jos ihmiset tekee oikeasti rahasta niin surkealaatuisia videoita, se mua alkoi ottaa kalloon. Mutta sitten tuollaiset oman elämänsä sankarit tulee kommentoimaan, että sä et tiedä tästä asiasta yhtään mitään. Sua vaan ärsyttää, kun sä et saa itse sponsoreita. Mutta se äijä poisti onneksi oman kommenttinsa heti, kun mä vastasin siihen, että kuinka typerältä se kuulosti. Mutta kuitenkin mennään nyt suoraan tämän päivän asiaan. Hauskahan tässä on se, että ekana kun sä veet Krista Muhosen kanavalle, niin siinä näkyy tollainen hauska, positiivinen Instagram-kuva, ja sitten siinä lukee Krista Muhonen, ja tollaisia tosi pirteitä iloisia emoja, tollainen pusosuu ja tällainen leikkisä kieltä näyttävä hymiö. Mutta sitten kun sä menet alemmas ja katsot sen videoita, niin mitäs täältä löytyy? Onko mä niin kauhea kuin mitä te väitätte mun ... Hyppäänkö seuraavan junan alle? Tapan itseni ja kuulen ääniä. Siis tää on tätä, että tosi rohkea kun uskallat puhua tällaisista asioista ja voi vitsi kun olet todella avoin kun puhut meille tällaisista asioista, mutta siis kun mä löysin tämän kanavan, niin mä rupesin miettimään, että missä menee oikeasti se raja, että missä vaiheessa ei ole enää rohkeeta, vaan että se on niinku tyhmää ja huomion hakusta. Siis mulla on oikeasti sellainen fiilis, että Krista hakee oikeasti huomiota. Siis ihan oikeasti, mulla on tässä mun naaman edessä sen 30 viimeisintä videoa, ja siis yhtään liioittelematta varmaan 27 niistä on tällaisia kuolemaa, masennusta, tappamista, viiltelemistä, ja mä niinku tavallaan ymmärrän, että jos sulla on jotain kokemuksia, jotain tällaisia viiltelystä tai äidin kuolemasta, niin se on ihan ok niinku varmaan kertoa siitä YouTubelle, mutta niinku esimerkiksi Krista on tehnyt 4 videoa sen äitin kuolemasta, niinku onko se vähän liikaa? Itse asiassa täällä on vähän enemmänkin näitä kuin vaan 4, mutta siis tarviiko ihan kaikkea kertoa YouTubelle? Siis kaikki tarkat yksityiskohdat. Ja sit se on vielä laittanut sen äidin arkusta kuvan Instagramiin, niin mä vaan mietin, että onko se vähän jo yli? Siis ei ihan vähäkään, vaan aika hemmetisti yli. Nimittäin, okei, mä ymmärrän, jos haluat laittaa Instagramiin jonkun vanhan kuvan, jossa sulla ja äitillä on joku mukava hetki käynnissä, mutta siis auta-arkusta... Ja nyt te varmaan mietitte, että mä oon joku sydämetön demoni jossain maan alta, mutta onko se oikeasti niinku oikein, että se jakaa kaikki sen masennukset, elämän tapaturmat ja muut YouTubessa koko ajan, ja joka ikinen video on pelkkää sitä. Siis mä ymmärrän, että joitain ihmisiä auttaa se, että ne pääsee puhumaan näistä asioista, mutta pitääkö niistä puhua oikeasti
YouTubelle. Siis Krista tarvitsee ammattilaisen apua oikeasti. Tää ei ole mikään vitsi. Se tarvii jonkun psykiatrin sun muun, joka voi auttaa sitä oikeasti. Nämä videot, niinku, ne ei tee sille hyvää. Jos se on oikeasti näin niinku hirveässä tilassa, mitä se on aina näillä videoilla, niin se tarvii ammattilaisen apua. Ja vaikka se tekisi näitä huomion takia, niin silti se tarvii apua, koska se on yhtä sekopäistä myös. Ja sitten tilanne ei auta yhtään se, että se saa sellaisia kommentteja, jos sanotaan, että Krista on hyvä sellaisena kuin se on, eikä sun tarvitse tulla kettuilemaan siitä. Siis tollaiset kommentit just kannustaa sitä lisää tekemään just tällaisia videoita, jossa on tosi masentunut ja valittaa elämästä ja kaikkea, koska niissä saa huomiota, niissä saa tykkäyksiä, niissä saa kannustusta siihen. Tää on hyvää sisältöä, jota mun pitäisi tehdä lisää. Esimerkiksi just nää sen äitin kuoleman videot, niin se ei ole missään muissa videoissa saanut yhtä paljon huomiota. Siis niillä esimerkiksi nämä sen 4 päävideoa sen äitin kuolemasta on saanut yhteensä varmaan 700 000 näyttökertaa. Ja siis siellä on hirveästi tällaisia kannustavia kommentteja. Okei, mä ymmärrän, kyllä siellä pitäisikin olla, mutta siinä vaiheessa, kun se menee sellaiseksi yliliialliseksi ja huomionhakuiseksi, niin ei siellä enää pitäisi olla niinku kannustamassa tekemään lisää tällaisia videoita. Siis se on paha asia, että sen äiti on kuollut. Mä oon samaa mieltä. Muskaan ei ole mukavaa, että sen äiti on kuollut, uskoa tai älkää. Mutta se ei ole mun mielestä mukavaa, että se sen äidin kuolemalla hakee huomioon YouTubesta. Ja se syy, miksi musta tuntuu, että se oikeasti hakee huomiota näillä sen videoilla, tulee itse asiassa just sen uusimmilta videoilta, jotka rupes ottaa mua niin paljon kaalia, että mä rupesin tekemään tämän videon. Ja se syy, miksi mulla on sellainen fiilis, että se oikeasti hakee huomiota näillä videoilla, tulee itse asiassa sen uusimmilta videoilta. Ja ne jutut rupes ottaa mua oikeasti niin paljon kaaliin, että mä päätin tehdä tämän videon vielä nopeasti ennen Splay-ränttiä, koska tää on tällainen lyhyempi ja yksinkertaisempi. Siis mulla ei ole mitään niinku muistiinpanoja tai mitään muutakaan, mä vaan puhun sitä, mitä pää suuhun tuo, mutta katsotaanpas nämä jutut. Ja eka juttu, joka mulle tulee mieleen tästä huomionhakuisuudesta, niin on tää Mulla on anoreksia-video, johon oli jättänyt sellainen käyttäjä kuin Emily Strange aika loistavan kommentin, joka tiivistää munkin ajatukset tosi hyvin. Ja Emily sanoi tässä kommentillaan, että anoreksian diagnoosiin vaaditaan alipaino, joka on just se asia, mitä mä mietin myös. Nimittäin jos sä katsot jotain videoita tai kuvia Kristasta, niin se ei todellakaan näytä alipainoiselta. Ja mä en tiedä kuinka pitkä Krista on. Mä olettaisin, että se on todella lyhyt. Ja esimerkiksi 150 senttisenä sä oot vielä 43-kilosenakin normaalipainoinen. Ja Krista puhui, että se oli jotain 48, siis se oli laihtunut 2 kiloa ja niin edespäin. Ja se mainitsi tässä videolla, että se oli jossain vaiheessa 46-kilonen. Ja mä en usko, että se on siitä mennyt hirveästi alaspäin, nimittäin se ei ruumiillisesti näytä siltä. Ja jotta sen painosena sulle diagnosoitaisiin anoreksia, eli sulla pitäisi olla tosi sellainen sairaaloinen alipaino, niin sun pituus pitäisi olla lähemmäs 180 senttiä. Ja mä en usko, että Krista on niin pitkä. Joten samoin kuin Emily sanoi tässä kommentillaan, niin sillä voi olla jokin syömishäiriö. Mutta tääkin on vähän niinku kyseenalaista, että mä en tiedä uskoks mä, että onko sillä yhtään mitään syömishäiriöä tai mitään muutakaan sellaista. Ja just se, että video on nimetty, että minulla on anoreksia, on just se, että se saadaan kuulostamaan dramaattisemmalta ja että se keräisi huomiota ja katsojia. Ja sitten tää toinen pointti tästä kommentilta, että se hokee tätä, että olen tosi sairas ja mulla on hirveästi diagnooseja ja mä en voi uskoa, että mulla on näin hirveästi näitä sairauksia ja ongelmia. Ne on just tällaista kerjäämistä, että antakaa mulle kommentteja, jossa sanotte, että kyllä sä pärjäät, Krista. Just sellaiset se haluu näitä kannustavia kommentteja ja kerjää niinku tällaista huomioon. Ja just tää, että siinä ei ole mitään ihailtavaa, että on mielenterveysongelmia. Ja sen mä kyllä uskon, että Kristalla on jotain ongelmia sen päässä, koska se on jo pelkästään mun mielestä mielenterveysongelma, että tällaisia videoita koko ajan latoo YouTubeen, jossa on masennusta ja kuolemaa ja sairauksia sun muuta. Mutta se ei pääty tähän. Se ei todellakaan pääty tähän. Koska seuraava video on Valehtelenko YouTubelle?
oletko koskaan #6. Ja katsotaanpas hetki tätä videota ja mietitään asioita, jotka vaikuttaa vähän hämäriltä tällä videolla. Mä pyysin teitä Instagramissa laittamaan, oletko koskaan kysymyksiä, ja eiköhän me katsotaan, että mitä kysymyksiä on tullut. Vaikka se näyttää siltä mun lasissa olisi lonkero, niin se ei ole lonkero, vaan se on ihan tällaista greippiä juomaa. Oletko koskaan nähnyt unta omista hautajaisistasi? En. Oletko koskaan halunnut, että joku läheisesi joutuu onnettomuuteen kautta kuolee? Oletko koskaan pussannut tuntematonta? Oletko koskaan kiroillut opettajalle? Oletko koskaan ollut näin huonossa kunnossa kuin sä oot nyt? En. Oletko koskaan ollut jälki-istunnossa? Voi voi. Oletko koskaan viidellyt jonkun toisen kanssa samaan aikaan samassa huoneessa, eli sille yhdessä? Oletko koskaan kirjoittanut itsemurhakirjettä? Juu. Mä annan teille 5 sekuntia aikaa miettiä, että mitkä jutut teidän mielessä oli vähän hämäriä tällä videolla. No niin, siinä oli 5 sekuntia tai vähän enemmän tai vähän vähemmän. En tiedä, mitä mä olen oikein tehnyt tälle videolle, mutta se ei ole se pointti, vaan pointti on se, että mikä oli oikein hämärää tällä videolla tai ainakin tällä pätkällä, joka me katsottiin. Ekana mulle tulee mieleen, että just viime videolla se sanoi, että sillä on anoreksia, mutta sitten se juo tuollaista korkeakalorista kreippijuomaa heti seuraavalla videolla, joka on vähän mystistä, ehkä, ainakin mun mielestä, että sillä olisi noin vakavanlaatuinen syömishäiriö, mutta silti se vetelee tuollaisia korkeakalorisia juomia kuin vettä vaan. Ja toinen vielä isompi pointti, joka viittaa siihen, että se hakisi huomiota, on nämä kysymykset. Siis ihan oikeesti. Niinku kysymykset kuten, ootko ikinä viillellyt toisen kanssa samassa huoneessa, tai ootko ikinä kirjoittanut itsemurhakirjettä, niin noi on niinku aika erikoisia kysymyksiä, jos totta puhutaan, niin kysyttäisiin jossain, oletko koskaan haasteessa. Nimittäin musta tuntuu, että ei taidettu kysyä, vaan se on itse keksinyt näitä kysymyksiä. Nimittäin nämä on tosi tällaisia, niinku, miten kenellekään tulisi mieleenkään kysyä jotain tällaista. Ja Krista videon alussa mainitsi, että se Instagramissa oli pyytänyt, että ihmiset laittaisi näitä kysymyksiä. Ja mä päätinkin mennä sitten katsomaan Kristan Instagramista, että onko se kysynyt näitä kysymyksiä ja tuliko näitä kyseisiä kysymyksiä ollenkaan niihin kommentteihin. Ja kun mä pääsin sen Instagram-tilille, niin eihän siellä tietenkään ollut mitään kysymyksiä, sillä sieltä ei löytynyt mitään kuvaa, jossa se olisi pyytänyt näitä kysymyksiä, joten mulla ei ole mitään niinku todistusaineistoa, että näitä kysymyksiä oltaisiin ollenkaan kysytty. Se on toki voinut poistaa sen kuvan, jossa ne kysymykset oli, mutta sekin vaan niinku tekee tässä asiasta hämärämmän, nimittäin miksi se poistaisi sen, niinku, ei se kuva ole pilalla, vaikka siellä on niitä kysymyksiä. Joten ainoa järkevä syy on se, että se on itse keksinyt noita kysymyksiä mukaan tohon sen videoon. Siis voi toki olla, että nämä kysymykset on ihan aitoja, mutta mä en todellakaan usko siihen. Mä oon aika lailla 100% varma, että nämä kysymykset on keksittyjä, tai ainakin osa niistä, koska noissa kysymyksissä ei ole mitään järkeä joissain niissä. Joten Krista Muhonen, vastaus sun kysymykseen. Valehteletko YouTubelle? Ja vastaus on, kyllä valehtelet. Oletko koskaan valehdellut YouTubelle? Mutta kaikesta tästä huolimatta Krista Muhosella on 56 000 tilaajaa. Ja mä en ikinä valita jonkun tilaajamäärässä, mutta nyt mun pitää kyllä vaan ihmetellä, että miten 56 000 ihmistä on oikeasti niinku kiinnostunut sisällöstä, joka on pelkkää tällaista masennusta, valittamista sun muuta. Jos se oikeasti haluaisi niinku
paremman elämän ja niinku yrittää niinku nostaa itsensä täältä pimeydestä ja masennuksesta, niin sen kannattaisi niinku yrittää tehdä positiivisempia videoita, eikä koko ajan vaan valittaa ja mäkättää, kuinka huonoa sen elämä on ja että säälikää minua ja pälä. Mä just katsoin vähän aika sitten videon, kun PewDiePie oli tehnyt feikki positiivisuudesta, ja se on ihan totta, ei tarvi esittää, että sä olisit positiivinen, mutta kyllä sä silti voisit tehdä jotain muuta kuin pelkkää itkemistä, kyyneliä, masennusta, anoreksiaa, kuolemaa. Niinku oikeesti, tää on jo naurettavaa. Ja kaikilla on kuitenkin ongelmia jossain elämänsä vaiheessa ja kaikki tuntuu surkealta, mutta se ei auta yhtään, että siitä valittaa koko ajan ja itkee sen perään, kun pitää jatkaa eteenpäin ja yrittää olla positiivinen. Ja kuitenkin meillä on asiat hyvin Suomessa. Afrikassa nähdään nälkää, vaikka meidän ei kyllä pitäisi niinku verrata meidän ongelmia kehitysmaiden ongelmiin, koska se on mun mielestä tosi naurettavaa, joten toi mun äskeinen pointti oli pelkkä vitsi, mutta kuitenkin meillä on asiat hyvin ja pitäisi yrittää olla vähän positiivisempia, joten Krista Muhonen pitää pysäyttää, joten pitää varmaan aloittaa taas liike, hashtag pysäyttäkää Krista Muhonen. Mutta joo, kuitenkin tässä oli tää video. Ei ollut ehkä niin hauska kuin mitkä nämä muut rantit on ollut. I keep it real, näissäkin asioista pitää puhua. Ensi video on ehkä Splayrant, mutta seuraava räntti on ainakin Splayrant. Se on 100% varmaa. Joku muu video voi tulla tässä välissä, mutta seuraava räntti on Splaystä, joten sitä voitte odotella. Tää oli tässä. Nyt voitte kertoa mielipiteenne kommenteissa, jättää rage-kommentin kommentteihin, jättää ylipositiivisen kommentin kommentteihin, jättää tykkäyksen, jättää disliken ja tilata kanavan. Jos te tilaatte mun kanavan, niin te löydätte rakkauden sanoman. Mutta tää oli tässä. Kiitos paljon, jos katsoit videon. Mä rakastan teitä. No en mä oikeasti rakasta teitä, mä en edes tiedä ketä te ootte, mutta ootte te kuitenkin hyviä äijiä, kun te katsotte näitä mun videoita, joten propsit teille, ootte kovia äijiä. Me nähdään seuraavan videon parissa. Hei hei. Mikä mua vaivaa?